Kolmas päivä ja otsikko, se on Jumalan tahto parantaa. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Johannes 14.9. Muista aina, että Jumalan tahto on parantaa sairaita. Jotkut kristityt sanovat, ehkä Herra laittoi minulle tämän taudin jostain syystä tai jollain erityisellä tarkoituksella. Esitä itsellesi seuraava kysymys. Sitoiko Jeesus koskaan ketään sairautta ollessaan maan päällä? Lähettikö Jeesus koskaan ketään pois? Olemmeko koskaan kuulleet Jeesuksen sanovan, jos pidät tätä sairautta vielä vähän aikaa, opit jotain? Ei kertaakaan. Jos haluat tietää, mitä Jumala tahto on, sinun tulee katsoa ja kuunnella Jeesusta. Hän kulki ympärinsä tehden hyvää ja parantaen sairaita. Apostolien 10.38. Voimme rukoilla uskossa ja varmuudessa, koska tiedämme, että parantaminen on isän tahto meille, hänen lapsilleen. Tunnustus. Tiedän Jumalan sanasta, että parantaminen on Jumalan tahto minulle. Voin rentoutua ja olla täysin varma siitä, kun rukoilen Jumalan sanan ja tahdon mukaan, sillä hän kuulee minua, ja koska hän kuulee minua, tiedän, että minulla on jo se, mitä olen häneltä pyytänyt, ja aamen.